Näin saadaan hymyilevä nuori mies tänne Vartavekin kanavalle haastatteluun. Emil Linna, justiin päättynyt täällä Oulusolossa peli Kiekkolaiser vastaan KKP. Ja mikä se on hymyileissäkö? Onnistumisia tuli ja joukkoina voititte. Joo, hyvin meni joukkoina. Eka oltiin häviöllä 1-0 ja sitten noustiin hyvin. Joo, nousitte hyvin ja johtitte vielä 4-2, sitten Laser tuli tasoihin, Laser meni johtoon, te nousitte tasoihin ja lopulta se kahdella maalilla voititte. Joo. Oli aikamoinen trilleri. Joo. Miltä tuntui pelata? No, ihan kivalta. Kyllä. Sulla oli alussa varsinkin, niin voi sanoa, että sulla oli aika paljon paikkoja siinä noiden maalivahtia vastaan. Maalivahti vei sua, mutta jossakin vaiheessa sitten alkoi uppuamaan ja niitä upposikin sitten 3 kappaletta. No viimeinen tosin tyhdii. Tuntuuko alussa, että eikö mene millään? Joo, tuntuu, että ei millään mennyt maalivahdissa lähtääkseen kiekko. Niin, sait hyvin paikkoja siinä kumminkin koko ajan ja tuntui, näytti vaan sillä, että se mokke aina venyttää itsensä tielle. Mm. Joo. Jaksoit uskoa kumminkin tekemiseen ja jatkoit työntekoa, niin palkintohan sieltä tuli sitten. Joo. Kyllä. Siinä vaiheessa, kun iskit 3. maalin tyhyydiin, niin näki jossakin vaiheessa lakki lensi, PV-lakki lensi kentälle. Joo, niin, miltä se tuntui? No, ihan kivalta. Joo. Tuleeko lakki ollen käytössä? Tulee. Joo. Tuo sukunimi Emil Linna, mä tuossa pelin aikanakin vahingossa sanoin, että se on välillä Elmo Linnaksi. Eikö semmoinen pelaaja tulla jossain kärppäjoukkuissa? Joo, isoveli. Isoveli, ai jaa, se on sun isoveli, joo, kyllä. Miten muuten hymyilyttää Emilia totta kai pelin jälkeen? Minkälaista teillä KKP:ssa, minkälainen meininki? No, ihan hyvä. Ihan hyvä meininki? Joo. Miten niin nyt oli peli tässä Laseria vastaan, milloin teillä aikaisemmin peli ollut? Eilen oli, mutta oli pelikieltoa, niin ei päässyt pelaamaan. Pelikieltoa? Miten se Emil, mistä sitä pelikieltä? Tuomari antoi jostakin? Joo. Joo, ja varmaan tuomari vika ei koki. Joo. Eihän sussa ollut mitään vikaa. Ei tietenkään. Ei tietenkään. Hei, mä en sua tämän kauempaa viettele tässä, mutta heitetään pari kyssäriä vielä. Se vakiokysymys ensin, että kuka sulla on suosikki jääkiekkoilija? Varmaan tuo isoveli Elmo. Isoveli Elmo. No sitten toinen kysymys, niin saat lähettää terveisiä, niin lähteekö isoveli Elmolle? Joo, ja Mikael Poletille. Lähteekö muille? Kertsille. Kertsille, oliko vielä muita? Ei joo. No niin, kiitoksia Emil Linna haastattelusta ja Partavike toivottaa paljon tsemppiä jatkoa. Ja oli kyllä hyviä onnistumisia. Viepä teidän joukkuille vielä kanssa terveiset tuosta. Joo. Ja onnittelut tuosta voitosta. Kiitos. Kiitos.